Kuorpi Forest ja Taukotorskai tässä, tervehdys. Hei, sellainen asia tässä on nyt pyörinyt mielessä. Olen katsonut muutamia mielenkiintoisia webinaareja, eli affektiivinen ergonomia ja tunnekuormitus. Ja tämä on mun mielestä niin tärkeä aihe, että meillä on kumminkin tunteita päivässä, olkoon se sitten työ- tai vapaa-ajalla, niin aika paljon. Ja nämä myös niin voi kuormittaa meitä tosi paljon. Jokos, että esimerkiksi jos ajatellaan, niin kuin, että negatiiviset tunteet on semmoisia, niin mitkä niin kuin hyvin paljon niin kuin nostaa sitä kuormitusta, mutta myös se, että jos niitä tunteita ei saa niin kuin näyttää, että tavallaan niin kuin tunteiden pidättäminen, niin tämäkin on myös niin kuin yllättävän kuormittavaa. Ja ehkä niin kuin haastan tai niin kuin heitänkin kysymyksen ilmoille, että, niin kuin, että mites teillä siellä itselläsi, että sallitko itse nämä niin kuin kaikenlaiset tunteet ja miten teillä niin kuin työpaikalla näitä tunteita saa ilmasta tai puhutaanko niistä edes ylipäätänsä. Et kuormittavuuden näkökulmasta olisi sellainen hyvä asia, jota tuoda esille. Mut näillä tällä kertaa Kuorpi Forest ja Taukotorstai kiittää. Moi!